Tervetuloa jälleen Cafe Raamatun pariin. Tänään me puhumme evoluutiouskosta ja mitä se oikein tarkoittaa, että on evoluutiouskovainen. Ja tästä aiheesta kanssani on puhumassa professori nyt eläkkeellä Matti Leisola. Tervetuloa. Kiitos paljon. Matti, se maailma, missä sä olet tehnyt elämäntyösi, on kovan tieteen maailma. Kerropa vähän siitä, että mikä sun tarkka tittelisi on, koska se ei ole ihan yksinkertaisesti aukeava. Ja sitten, mitä sä olet tehnyt? No se tarkka titteli tällä hetkellä on tietysti eläkelääkäri, mutta sitä ennen se oli bioprosessitekniikan professori. Ja bioprosessi-ihmiset usein kysyy, mitä se tarkoittaa. Itse asiassa kyseinen virka oli aikaisemmin biotekniikan professori. Koska biotekniikkaa käytetään niin monessa, niin se muutettiin prosessiksi. Jokainen ymmärtää tämän esimerkiksi sitä kautta, että kun me tehdään simaa, niin se on bioprosessi. Sokeria ja hiivaa ja pulloon. Hienompana sitä voisi kuvitella, että tehdään antibiootteja, kasvatetaan sientä isossa reaktorissa ja se tekee penisilliiniä. Ja tämä on bioprosessi ja siihen liittyvät elementit ja osat. Se voi tarkoittaa mikroorganismin geeniteknistä muokkaamista niin, että se tuottaa paljon. Se voi tarkoittaa sitä prosessia, tuotteiden talteenottoa ja niin poispäin. Teillä oli jotain tekemistä jopa farkkujen kanssa yhdessä vaiheessa. No se oli sillä epäsuorasti, että kun oli kulttuurin tutkimusjohtaja, meidän tytäryhtiö Genencor International kehitti prosessia, jossa bakteerien avulla tuotettiin tällaista farkkujen sinistä väriainetta. Eli bakteerit muokattiin geeniteknisesti, ohjelmoitiin oikeastaan tekemään tätä tuotetta. Siitä ei valitettavasti vaan tullut koskaan kaupallisesti kannattavaa, mutta bioteknisesti se oli hyvin kiinnostava hanke. No korkeakoulun dekaanina ja monissa muissa tehtävissä, missä sä oot ollut, niin sä oot ollut tekemisissä tämän, mitä me sanomme kovaksi tieteeksi, eli siinä niin kuin todella tutkimuksen maailma ja tavannut ympäri maailmaa professoreita, ollut konferensseissa koko elämäsi ajan. Ja kuitenkin tämän koko prosessin sä et ole koskaan piilotellut sitä, että sä olet Kristukseen uskova, Jumalan uskova. No en ole sen jälkeen piilotellut, kun tulin tällaiseksi ja se tapahtui vasta tuolla opiskeluaikana, ehkä 3., 4. vuosi, kun opiskelin biotekniikkaa, niin tapahtui tällainen muutos. Sitä ennen oli hyvin skeptinen, sitä ennen suorastaan halveksin kristittyjä, pidin heitä vähän huvittavina, yksinkertaisina, mitä he tietysti ovatkin. Ja kaikki ihmiset ovat. Ja kristitty on se, joka tunnustaa, että näin on ja pyytää apua. Ja se on sitten muutos. Sen jälkeen sanoisin, että Herran pelko on viisauden alku. Sitä ennen olin tyhmä. Mikä sai sinut jo silloin niin kuin tieteentekijänä, niin mikä sai sinut niin kuin heräämään tälle ajatukselle, että on Jumala? No enhän sitä sinällään ollut epäillä koskaan. Kristillisessä Suomessa siihen aikaan niin varmasti suurin osa ihmisistä ajatteli, että kristinusko on totta ja niin se varmaan on. Mutta sitten kun se tuli lähemmäksi, että mitä mun pitäisi ajatella henkilökohtaisesti siitä, niin sitten se kirpaisi. Ja harvemminhan syyt ovat kovin älyllisiä. Ne syyt ovat sellaisia, että kihlattuni Maria joutui Jumalan puhutteluun ja sai minussa aikaan voimakkaan vastareaktion. Serkkuni Jaakko tuli kristityksi ja hänen elämänsä muuttui ja kummisetäni poika tuli uskoon ja mä ihmettelin, että onko mut piiritetty joka puolella näillä ihmisillä, jotka yhtäkkiä sekoaa tavallisilla mukavilla kavereilla. Ja siinä vaiheessa, kun vaimoni tuli uskoon, tai silloin olimme kihloissa, niin se pysäytti mut miettimään. Muistan, kun olin vieressä vielä ja hän rukoili silloisen kansanlähetyksen työntekijä Raili Vaasteenin kanssa. Ja Raili kysyi multa, että mitä sinä meinaat tehdä. Se oli syksy 1969. Sanoin Railille, että hyvä on. Mä otan selvää. Ja niin mä aloin lukemaan ja juttelemaan ja keskustelemaan. Mulla oli menossa noin 50
kristillistä kirjaa yhtä aikaa ristiin rastiin. Ja mä juttelin kristittyjen kanssa ja mä olin Ryttylän avajaisissa istumassa ja kuulin siellä Ralph Salisten puhetta ja ajattelin, että jos tollaisia ihmisiä on, niin ehkä Jumala on olemassa. Ja sen syksyn aikana tapahtui muutos. Ennen kuin olin edes oikein tietoinen muutoksesta, niin aloin puhua siitä jo kaikille ystävilleni. Että nyt on hurjat menossa. No sen jälkeen jatkoit kuitenkin myös tieteellistä uraasi tietenkin ja niin kuin totesin tuossa, niin Suomessa moni tietää sen, että Matti Leisola ei ole pitänyt kynttilää vakan alla, vaan sinä olet tunnustanut sen. Onko se ollut vaikea tie? No ensinnäkin Jeesus sanoi, että älä pidä kynttilääsi vakan alla. Muistan, että sen kamppailun jälkeen, kun tulin kristityksi, siis todellisessa mielessä vain nimellisesti, ja ajattelin, että se on tässä nyt. Se on joko kaikki tai ei mitään. Muistan Raamatun jakeenkin vielä, joka pysäytti, mutta todella se oli Matteus 6:33. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa hänen vanhurskauttaan, niin kaikki tämä teille annetaan. Jossa Jeesus lupaa, että kaikki se, mitä muut tavoittelee, mä saan ilmaiseksi, jos mä keskityn oikeisiin asioihin. Ja niin mä rukoilin, että tästä tulisi totta mun elämässä. Muistan, kun kävelin vielä Teekkarikylästä kemian osastolle Otaniemessä ja tätä pohdin. Siitä on aika monta vuotta. Totta kai se on vaikeaa, mutta toisaalta se on myös rikasta ja antoisaa. Olen joskus sanonut, että kristityn elämä tällä tavalla elettynä on kuin James Bondin elämää. Sitä on kiva seurata televisiosta, mutta se on aika hurjaa elää. Ja on monta tilannetta, jossa on joutunut niin kuin uhkailujen kohteeksi, jossa on kyseenalaistettu mainetta, jossa on ties mitä erottamisella uhkaa. Näistä asioista olet itse asiassa nyt kirjoittanut tällaisen kirjan kuin Evoluutio uskon ihme maassa. Ja tässä on aika puhutteleva kuva. Tässä on tämä Liisa ihmemaassa maisema, Wonderland, ihmemaa lukee tuolla. Ja sitten täällä katsoo tämmöinen vihainen hahmo, Darwin katselee sinua, että mitä sinä täällä teet, Matti häiriköimässä. Ja itse asiassa tässä kirjassa, joka on syvästi myöskin henkilökohtainen ja kerrot tästä tiestäsi tieteentekijänä ja uskovana kristittynä, niin sinä myöskin kerrot, minkälaista tällaista asennetta olet törmännyt. Ja tämä on pitkä kertomus siitä, miten paljon näissä asioissa on aivan käsittämätöntä ennakkoasennetta. Mistä ajattelet sen johtuvan, että evoluutiosta ei oikein voi keskustella ja sitten toisaalta sitä verrata luomiseen niin kuin asiallisesti, vaan siinä tulee niin kuin heti tämmöiset kiellot ja boikotointi ja kaikki tämmöinen tulee vastaan uskolle tieteentekijälle? No pohjimmiltaan tämä teema koskettaa ihmisen syvällisempiä ja syvimpiä uskomuksia. Ja koska meidän maatamme ja länsimaita yleensä hallitsee tällä hetkellä hyvin voimakkaasti tällainen naturalistinen ajattelu, että Jumala voi ehkä olla jossakin piilossa, mutta hänellä ei ollut koskaan eikä edelleenkään ole mitään tämän arkitodellisuuden ja todellisen maailman kanssa tekemistä. Ja silloin kun ihmisen perususkomuksia rassataan, niin reaktiot on usein voimakkaita, tunteellisia, koetaan, että tulee häirityksiä, tämä on kiusallista. Ja ihminenhän etsii aina turvallisuutta. On kiva, kun kaikki tykkää musta, kaikki on niin kuin mä olen aina luullut, ja mä voin istua rauhassa katselemaan vaikka Sotsin olympialaisia, ilman että kukaan häiritsee mua. Pohjimmiltaan on kysymys tässä. Mä olen itse tämän tien käynyt, kun jotkut alkoi häiritsemään mun ajatteluani, ja muistan hyvin, miten rajuja tunnereaktioita se herätti, kun alkoi ymmärtää, että tässä on niin kuin nurkassa. Mä oon heittänyt kerran Raamatun seinää, kun joku sitä yritti mulle lukea. Että ihminen pohjimmiltaan vihaa totuutta itsestään ja todellisuudesta ja pistää pään pensaaseen. Jeesus sanoo sen tietysti tällä tavalla, että ihmiset ei tule valkeuteen, koska he vihaa valkeutta, koska hänen tekonsa ovat pahat. Ja sen myöntäminen,
suomalaiselle miehelle on erittäin vaikeaa. Aivan. Jo senkin myöntäminen taitaa olla vaikeaa, että meillä kaikilla on tietyt uskonvaraiset lähtökohdat. Täällä sivulla 224 sinä kerrot tämmöisestä tilanteesta, jossa olit hakenut dosentuuria ja sitten sinä joudut keskustelemaan sitten tämmöisen professori Kaspar Winterhalterin kanssa hänen toimistossaan ja keskustelu menee lyhyesti näin, että tohtori Leisola, te olette syvästi uskonnollinen mies, hän sanoo sinulle ja sinä vastaat, että professori Winterhalter, niin olette tekin. Ja sitten hän sanoi, että miten niin? Ja vastaat, että teidänkin maailmankuvanne perustuu uskonvaraisille asioille, joita ei voi mitenkään todistaa. Sitten hän sanoi, taidatte olla oikeassa. Tässä oli tavallista nöyrempi mies, joka myönsi, että niinpä, että voi olla, että mullakin on. Miksi tämäkin on niin vaikea nähdä, vaikka tämä on aivan 100% selvä asia, että kaikilla on joku lähtökohta omalle ajattelulle? Voisi melkein sanoa, että suurin osa ihmisiä ei sitä tiedosta eikä ymmärrä omaa lähtökohtaansa eikä myönnä sitä. Suuri osa ihmisiä luonnollisesti ajattelee, että se mitä mä ajattelen on niin kuin totta ja oikein. Ja mä olen objektiivinen ja olen rehellinen. Professori Winterhalter oli Sveitsin teknillisen korkeakoulun ETH:n biologisen tiedekunnan dekaani ja me julkaisimme muutamia tiedejulkaisujakin yhdessä. Ja tämä tietysti kertoo, että Sveitsissäkin hyvin tiedettiin, mitä ajattelen. Ja ehkä kovin paikka mun tiedeurannalle oli se, että mä olin aikanaan kristittynä rukoillut, että jos Jumala siunaa mun tieteellistä työtä, mä annan hänelle siitä kunnian. Ja sitten mä sain Sveitsissä tunnetun Lacis-palkinnon. Ja se oli huikea tilaisuus. Siellä istui nobelisteja yleisössä. Se oli tiedeseminaarin keskellä. Siellä ylisti Sveitsin teknisen korkeakoulun ylin johtaja minua. Siellä Lacis-säätiön johtaja ylisti minua ynnä muuta. Ja siinä kaiken keskellä, kun mietin, että mä olen luvannut antaa kunnia Jumalalle, kun kaikki kehuu minua. Ja mulla oli 5 minuutin puheenvuoro. Mä kiitin tietysti professoria ja vaimoja ja kaikkia muuta ja sanoin, että vuosia sitten mä rukoilin, että jos Jumala siunaa mun työtä, mä haluan antaa siitä kunnian hänelle. Ja siellä oli 200 ihmistä yleisössä ja mä sanoin, että te olette varmaan kaikki samaa mieltä, että näin on tapahtunut. Ja kaikki nyökkäili. Ja mä sanoin, että sitten kunnia hänelle ja kävelin pois. Ja siellä istui 2 mun työryhmän nuorta väitöskirjan tekijää, joista toinen oli tullut uskoon saman viikon maanantaina ja toinen keskiviikkona. Ja se oli heille sellainen kokemus, että he ei voi käsittää, mitä he kuuntelivat. Ja se rohkaisi heitä aivan tavattomasti. Sitten tuli yksi amerikkalainen professori, hänellä oli muistikirja, hän oli kirjoittanut punaisella siihen vihkoon Glory to God. Ja noin viikon sisällä mä kuulin ympäri maailmaa palautetta tästä lyhyestä puheesta. Ja mua pelotti aivan hirveästi ennen sitä. Mutta tämä vaan rohkaisuksi niille, että totta kai tässä maailmassa kristillisyys tunnustautuminen pelottaa. Mutta on se kyllä hienoin asia, kun sen uskaltaa tehdä. Joskus tapahtuu niin, että joku saa armon pitkän ateistisen elämän jälkeen. Kerrot tässä samassa yhteydessä filosofi Anthony Flewestä, joka kuoli vuonna 2010, joka voidaan syyllä sanoa, että hän on ehkä maailman tunnetuimpia ateisteja. Hänen oppikirjojaan on joka puolella ollut käytössä siltä ajalta, kun hän on ateisti. Ja kuitenkin vuonna 2004 hän kääntyi deistiksi, eli hän uskoi, että Jumala on olemassa, mutta ei niin kuin vaikuta aktiivisesti tässä. Mutta hän sanoo tästä Jumalan olemassaolosta, että vakuuttavimmat todisteet Jumalan olemassaolo ovat uusimmat tieteelliset havainnot. Argumentti älykkäälle suunnittelulle on valtavan paljon vahvempi nyt kuin silloin, kun sen ensi kertaa kohtasin. Hämmästyttävän rehellistä puhetta noin korkealla tasolla filosofisessa maailmassa. Siis joitakin löytyy, mutta onko hinta niin kallis, että tämmöisen tunnustuksen antaminen on niin vaikea? Mitä pitemmällä uralla on kehittynyt,
ja sitä kovempi on tietysti hinta. Ihminenhän on raadollinen ihminen ja hän pelaa raha, maine, valta, uskottavuus ynnä muuta. Kääntyminen myöhäisellä iällä pois kaikesta, mitä on aikaisemmin vahvasti julistanut, vaatii kanttia. Tietysti monet on sanonut, että Antoni Fly oli jo niin vanha seniili, että hän ei enää ymmärtänyt mitään. Mutta tosiasiassa hän ymmärsi aivan hyvin. Mutta pahat kielet sanovat aina sillä tavalla, että no joo, jos sä oot uskovainen, et sä voi mitään tiedettä tehdä. Koko sun elämässä kumoaa tämän, mutta mitä sanoisit henkilökohtaisesta näkökulmasta, mitä se niinku siihen tieteen tekemiseen antaa se uskovaisuus? No, minä olen tehnyt konkreettista biologista tiedettä, jossa useimmiten on ihan sama, mitä ihminen ajattelee tällaisista asioista. Koska silloin mennään laboratorioon, tehdään kokeita. Ja jos mä tuotan bakteeri, joka tekee sinistä indikon väriä, se on ihan sama, olenko mä pakana vai publikaani. Mutta sitten kun mä alan tulkitsee asioita ja tulkitsee niitä suuremmassa viitekehyksessä, niin silloin se alkaa tietysti vaikuttaa. Ja kun aletaan puhua elämän historiasta, joka on itse asiassa historian tutkimusta, niin silloin näkökulmat ja muut alkaa vaikuttaa kovasti. Mitä se konkreettisesti tieteentekijä merkitsee? Se merkitsee sitä, että kristittynä ei ole enää niin kauhea kiihko menestyä, onnistua, julkaista paljon. Se merkitsee käytännössä se, että mulla on näin paljon julkaisuja, johtuu siitä, että mulla on erinomaisia työryhmän jäseniä. Meillä on ollut kivaa ja hauskaa. Muistan, kun mun esimies Sveitsissä kysyi, että tohtori Leisola, että miten teidän ryhmässä menee. Ja mä sanoin, että en tiedä miten menee, mutta kivaa meillä on. Ja hän sanoi, että yleensä sitten tulee tuloksiakin. Ja Sveitsissä nyt erityisesti oli erikoitilanne, että mun työryhmän tohtorin väitöskirjan tekijöistä niin 3 tuli uskoon. Ja me puhuttiin joka päivä näistä asioista ja tieteen ja uskon suhteista. Eli sinä palatkin tässä kirjassa monta kertaa niin kuin siihen, että aivan ratkaiseva on se, mikä on ihmisen kokonaisnäkemys elämästä. Voitko vähän avata tätä, että mikä on se kokonaan? Kaikilla on tämä, niin kuin todettiin, kaikilla on lähtökohdat, mutta mitkä ne perusvaihtoehdot on? No perusvaihtoehdothan loppujen lopuksi on se, että minä ihmisenä olen kaiken keskipiste. Tämä on olemassa Jumala, joka on kaiken keskipiste ja minä olen hänelle alisteinen. Joko minä yritän ymmärtää kaiken tai hän tietää kaiken ja on kertonut, miten asiat pelaavat. Jos ajattelen käytännössä, niin esimerkiksi tieteen tekemisessä, niin kyllähän tällainen Jeesuksen opetus, kun suurin on se, joka palvelee. Eli johtajana mä oon aina kokenut itseni alaisteni palvelijaksi. Ja aina yrittänyt siihen suuntaan vetää, että se, joka löydön tekee, saa siitä kunnian. Mutta ihminenhän luonnollisesti haluaa itselleen. Se Paavalin sana, että rahan himo on kaiken pahan juuri, pätee ihan kaikkialle aloille. Maineen himo, kunnian himo, vallan himo. Ja kaikki nämä tuhoaa ihmisiä. Jos ihmisellä on kokonaiskäsitys, että Jumala on, hän tulee kerran tuomitsemaan, minä olen syntinen, niin olet sinäkin, me olemme tasa-arvoisia, ihmiset on kaikki arvokkaita. Se johtaa siihen, että mä elän ihan erilaista elämää. Kun siivooja käy siivoamassa mun huoneen, niin mä annan hänelle ruusun välillä ynnä muuta. Mutta normaalisti ihminen ajattelee, että kun mä olen näin paljon oppiarvoja saanut ja palkintoja saanut, niin mä olen vähän parempi kuin muut. Ei sitä myönnetä suinkaan tällaisessa keskustelussa, mutta käytännön elämähän on tällaista. Ja osa sitä tasa-arvoa olisi sekin, että myönnettäisiin, niin kuin todettiin tuossa, että kaikilla on ne lähtökohdat ja niitä pitäisi pystyä myöskin vertailemaan ja kuuntelemaan. Toisin kuin siinä kertaisi kirjassa lukuisia esimerkkejä siitä, että ihmisten on lähes mahdoton olla itsekriittisiä. Se on hirveän vaikeaa ja niin kuin asettaa omat ennakkolähtökohtansa tarkasteluun. Joo. Ja yksi asia, mikä tässä on hämmästyttävää, on se, että kuinka kerrot myös siitä, että ei tämä paljon parempi ole tämä tilanne kirkossakaan.
Kirkko on nähdäkseni täysin naturalismin läpitunkema. Olla kirkossa raamatullinen kristitty ei ole mikään helppo tilanne. Multa on kielletty kirkossa esiintyminen. Aina välillä kun puhun kirkossa, niin kirkkoherrat on usein pelokkaita, että meneekö kirkon maine. Olen ollut väittelemässä pappien kanssa, joilla on ties minkä näköisiä käsityksiä. Silloin kun meiltä menee perusta, eli että Raamattu on totta, niin kirkko voi olla täynnä mitä tahansa. Silloin ei ole enää mitään. Se on aika ihmeellistä, että tuntuu, että kirkon ja uskovaisten pitäisi olla kiitollisia niille kristityille, jotka ovat tehneet päivätyönsä tieteen parissa ja jotka haluavat tukea tavallista uskovaista kertomalla, että ei tässä tieteessä mitään uhkaavaa ole. Tämä kirkastaa Jumalan kunniaa. Joo. Mutta näin ei suinkaan valitettavasti ole. Mutta toisiakin esimerkkejä ehkä on. Sinä kerrot täällä myöskin paljon siitä, että on tiedemiehiä, jotka uskovat ja tekevät korkeatasosta merkittävää tieteellistä työtä. Yksi heistä on kohta Suomeen tuleva John Lennox, Joo. matematiikan professori, jonka itse olit kutsumassa Suomeen. Ja täällä on monia muita esimerkkejä. Kerro jotain tästä maailmasta. No ensinnäkin ensikäin nämä ihmiset niin ovat käyneet samanlaista taistelua omalla reviirillä kuin itse olen käynyt. Ja toinen asia, joka heitä leimaa, on ehdoton raamatun uskollisuus. He ovat raamatun tuntijoita. Wilder Smith oli professori, jonka tapasin vuonna 1980 ensimmäisen kerran. Mä olin lukenut hänen kirjansa, evoluutiokriittisen kirjansa The Creation of Life. Ja mä menin tapaamaan häntä Sveitsiin ja mä esitin hänelle yhden kysymyksen. Että professori Wilder Smith, mikä merkitys raamatulla on teille? Ja hän sanoi, mä olin young man, nuori mies, erittäin hyvä kysymys. Kun nousemme aamulla vaimon kanssa, luemme luvun raamattua ja rukoilemme. Aamiaisen jälkeen luemme luvun raamattua ja rukoilemme. Lounaan jälkeen luemme luvun raamattua. Mä sanoin, että that's enough, riittää. Eli he elivät läheisessä suhteessa Jeesuksen kanssa. Ja he pystyivät kohtaamaan valtavan kritiikin ja paineen, jonka alla he olivat. John Lennox samoin. Tapasin hänet Prahassa 10 vuotta sitten. Ja hän teki syvän vaikutuksen itseeni ja vaimooni juuri sillä, että Raamattu oli hänelle tärkeä. Tästä paineen alla elämisestä, mistä kerrot, niin mainitset täällä yksi kirjan kovimpia kohtia siinä mielessä, että kerrot, kuinka Richard Dawkins sanoo Wilder Smithistä, häntä itse asiassa kirjoittaa seuraavaa. Muistan Wilder Smithin leppoisena vanhana pellenä, en ole ollenkaan kiinnostunut seuraamaan Wilder Smithin elämänvaiheita. Mies on liian merkityksetön tuhlatakseen aikaa, niin hänen Wilder Smithin näkemykset ovat jossain mielikuvituksen, valheiden, vainoharhaisuuden, kuvitelmien välillä. Käsittämätöntä, että joku ylipäätään kirjoittaa toisesta näin, mutta sitten kirjoittaa tämmöisestä ansioituneesta tiedemiehestä näin. Joo. No se osoittaa, että maailmassa on muitakin voimia kuin rationaalisesti ajattelevat ihmiset. On olemassa pahuuden ja pimeyden valtakunta, jolle tällaiset ihmiset on kaikki hankalimpia. Totta kai paineen alla eläminen ei ole aina mukavaa tunteellisesti. Mutta todellinen paine, johon ihminen kohtaa, kun hän täältä lähtee ja Jumalan tuomiolla. Ja siellä en haluaisi olla ilman puolustajaa ja puolustusasianajajaa. Joten niin kuin Paavali sanoi, että lyhyt, vähän aikaa kestävä ahdistus ei ole mitään verrattuna siihen, mitä tulee sitten. Mieluummin täällä totuudessa rehellisesti eteenpäin menevänä tutkijana ja tiedemiehenä ja kerran taivaassa kuin päinvastoin. Ja se, mikä sinun elämäsi rohkaisee meitä monia, on se, että vaikka tämä paine on ja sinäkin olet saanut tätä täysin ansaitsematonta haukkumista osaksesi, niin kuitenkin se ei estä Jumalaa kuljettamasta omaansa hyvinkin vastuullisille paikoille ja tieteessäkin hyvin pitkälle.
Mä olen itse välillä ajatellut Raamatun vanhan testamentin hahmoja, kuten Daniel, David, Joosef, jotka yritettiin todella lutata ja oli erittäin vaikeissa tilanteissa. Jumala nosti heitä. Ja mä mietin sitten Joosefia, kun hän tapasi veljensä ja veljet pelkäsi 1 Mooses 50. Joosef sanoi, että ottakaa rauhallisesti, ette te ole tätä hommaa hoidossa, vaan Jumala on hoitanut asian näin. Ja loppujen lopuksi turva tulee siitä, että mulla on hyvä paimen, hän pitää huolen. Hän antaa piiskaa kun tarvitaan ja vie eteenpäin kun tarvitaan. Kiitos Matti Leisola. Me palaamme sinun kanssasi vielä tulevassa ohjelmassa tähän evoluutioon tarkemmin, mutta kiitos näistä näköaloista ja siunausta loppuelämään. Siinä on paljon vielä mahdollisuuksia vaikuttaa ja auttaa ihmisiä ymmärtämään näitä asioita. Kiitoksia. Elämän pituus ei ole meidän kädessä. Näin on. Kiitos myös teille, hyvät katsojat. Mikä tahansa sinun elämän tehtäväsi onkaan ja missä tahansa paikassa oletkin ja oli paine mikä tahansa, niin Jeesus rohkaisee sinua nostamaan sen kynttilän näkyviin. Elämä on lyhyt ja sen jälkeen meidät arvioidaan. Kannattaa rohkeasti pitää sitä uskoa esillä ja turvata oma elämänsä ja kohtalonsa Jumalan käsiin. Siunausta sinun viikkosi ja nähdään taas viikon päästä Cafe Raamatussa. Yksi tärkeä asia vielä. Tämä TV-ohjelmien tekeminen on tiimityötä. Minun etuoikeuteni täällä on haastatella toinen toistaan mielenkiintoisempia henkilöitä. Sitten täällä on koko tämä tiimi, joka kuvaa ja ohjaaja ja kaikki, jotka tekee tätä työtä. Mutta me ei pystytä tekemään tätä työtä ilman sinun apuasi. Nimittäin tämä ohjelma, niin kuin kaikki TV-työ, vaatii myös taloudellista tukea. Voit antaa tukesi soittamalla numeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on 10 €. Siinä ruudussa näkyy myös tilinumero ja viitenumero, jolla voit kohdistaa tukesi nimenomaan Cafe Raamatun tukemiseen, jos näin haluat. Toivon, että koet halua olla mukana tässä tiimissä tekemässä näitä ohjelmia.